Jes. Vittu tosta pitää niinku... Oi luus! Ai. Hetki, saisi tulla vähän. Onks nyt vähän turhan paljon paineita meiltä päällä? Hitto kun se läppä ei lähde samalla tavalla englanniksi kuin suomeksi. Se on ihan eri. Mä ajattelin, että mulla olisi lähtenyt tommonen. Ota siitä. Jos tulee joku siisti lyönti, niin täytyy... Kamo Sitten aika. me ollaan kumminkin vaan naisia. Nice. Just niinku tämmönen. Se on ööka. Jäi luus. Juu, siis mä otin tyyliin joku 5 puttia silloin ekan kerran tosi ykkönen. Haittaa jos tässä on. Niin joo vittu. Totta. Pieni joulu.